koira kalastaa. Nyt on hauki. Oota, mulla on hauki kiinni. Hikissä on kiinni, niin... Pikku jikissä, niin ei peruketta ottaa. Hauki. Ihan mukavan kokoinen möllykkä, ensimmäinen hauki. Otti jikki. Jikkin kaveri. Eihän siinä peruketta ollut niin. Pääset tähän kaveri takaisin. Onko se ahve? On. Kahtokkee. Vittuu mitään. Kahtokkee. Ei jumalauta. Kunnon möllykkä. On se lähemmäs puolikin. Neljä puolikin. 400 grammaa. Joo, 400. Mä tiedän kyllä. Se on hyvä kyllä. Et päästä sitä. Kahtokkeenhan se tähän vertikaali iski. Hyvä. Kato se tuolla, ei se ennen näe tuossa. Tuliko ihan pois? Tuli. En tiedä, nyt ihmiset näette teille, missä se haaki näkyy tuossa. Hiilimatojen mies. Otatko sehän se ruokakalu? Supikoiden. Sieltä on todennäköisesti ahven tulossa. Ja kyllä se kuhaa on. Väristi ihan samalla kuin ahve. Kaveri väristi ihan samalla kuin ahve. Ja Lucky Johnny viehessä otti. Otti kuhaa takaisin. Möllykkä! Nyt on möllykkä kiinni! On möllykkä! On. Ei vielä peski! Vielä pääsi irti! Yes! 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 Nyt on möllykkä vedessä! Mitkä fiilikset? No nyt tähän levätä tuossa vähän, että on kaveri mennyt. Ai, mitkä fiilikset? Kevää! Ensimmäiset heitot pintupediskolla! Ja heti jysähti kiinni! Jumalauta! Elikkä tämä haavi on semmonen 400 grammoni. Pienen vitosen kalaa, mutta ai että tuntuu hyvältä.